kuvaa tähän videoon. Sä tuntuu niin tyhmältä, kun sä nukut siinä ja mä kuvaan. Joo, mä oon tehnyt näitä videoita aikaisemmin jo 2. Ja näitä ei ole ehkä ollut mukana vaan mitään suosituimpia videoita, mutta mun mielestä nämä on sellaisia videoita, mitä mä itse tykkäisin katsoa, koska mä oon aina yritän metsästää uutta musiikkia, mitä kuunnella, varsinkin kun uudet julkaisut on nykyään aika surkeita. Ei mulla muuta. Mulla on tässä nyt muutamia biisejä, mitä mä haluaisin jakaa teidän kanssa. Ja niin kuin aikaisemmissa videoissa, niin tässä on hyvin paljon eri genrejä, eli luultavasti löytyy jotakin jokaisen makuun. No, me voitais käydä nyt tässä nopeasti nämä kaikki poppibiisit läpi ensimmäisenä. Ja niin kuin tuolla takana näkyy, niin en tiedä tunnistatteko ton album-coverin, mutta Sam Smith ja niin kuin mun poikeista varmaan pystyy sanoakin, että tätä biisiä mä oon kuunnellut aivan liikaa useamman kuukauden ja mä en tiedä miten mä en vieläkään kyllästynyt tähän, mutta se kertoo, että kuinka hyvä biisi tää on mun mielestä ja mä rakastan Sam Smithia, siis se on niin kuin aivan ihana. Ja tää How Do You Sleep? Tää on mun mielestä niin hyvä. Ja sit kun tää alkaa tälleen tosi kivasti. Ja tää on mun mielestä tosi hauska. Mun mielestä toi on vaan niin hyvä. Tossa on niin paljon tossa biisissä, että toi melodia on hyvä, sanat on hyvät. Ja tossa on mun mielestä niinku aivan loistava idea, että toi niinku nimi on How Do You Sleep. Ja sit siinä soi vähän niinku semmonen lullaby niinku taustalla. Niin I like it very much. Ja mä en yhtään osaa sanoa, mä en kuuntele itse radioa ollenkaan, en ole kuuntellut vuosiin. Niin mulla ei mitään hajukaan, mikä näistä soi radiossa ja mikä ei. Että mikä on semmonen, minkä kaikki jo tietää ja mikä on sit semmonen, minkä on ehkä semmonen, mikä on jäänyt sen niinku tutkan niinku ulkopuolelle. Sitten tää Meghan Trainorin uusi biisi, mikä on ton Mike Sabathin kanssa. Voi vitsi, nää nimet on taas ihan pepusta. Toi Wave-biisi, toi uusin. Ihan sika hyvä. Niinku täskin on niin tämmönen, just kun tämä on Wave, ja sitten tää menee silleen tälleen se biisi. Ja tässä on myös tosi siisti musiikkivideo. Että on tosi tämmönen niinku taiteellinen. Ja tää teema sopii myös tosi hyvin muhun, koska mä rakastan kaikkea mereen liittyvää. Ja sit on niin siisti, kun toi on tommonen niinku tavallaan rauhallinen ja tossa on niinku tommoset hyvät lyriikat ja sit se niinku se on tommonen niinku EDM-viboja, et se on tosi semmonen niinku yhdistelty kahta tyyliä aika rajusti ja se on tosi siisti. Nykyään kun on musiikkia vaan niin paljon ja on kuullut melkein kaiken, niin sit se on tosi siistiä löytää jotain tavallaan erilaista, mikä kiinnittää huomioon, niin sit on oikeesti silleen, että hei, tää on tosi hyvä idea. Mä en tiedä, kuinka pinnalla tää on ollut tää The Weeknden uusi biisi, luultavasti aika pinnalla, koska Weeknd. Mutta tää Blinding Lights on ihan sikasiisti, koska tää on just tälleen niinku kunnon retromusaa, mut niinku uutta. I like. Ja siis toskin on niin hyvä tavallaan toi tuottaminen vain. Ja sitten tekijän sanotaankaan, että kun sä kuuntelet tuota kuulokkeet päässä, niin se on niin semmoinen niinku siisti toi melodia. Ja sitten voidaan siirtyä tästä popista. Tää on poppia, mutta on tämmöstä niinku semmoista, mikä ei ehkä sovi kaikille. Vähän erilaista. Siis tää Harry Stylesin uusi levy. Ihana, Fine Line. Ja sitten toi Watermelon Sugar. Vesimeloni sokeri. Mä kuuntelin tän eka, kun mä oon kuullut, että tää on niinku ollut aika suosittu. Ja sit mä kuuntelin tän, ja sit mä olin vaan silleen, what? Et en ymmärrä. Sit mä kuulin sen jossain uudestaan, ja sit se jäi soimaan päähän. Ja nyt mä tykkään siitä. Mä tiedän, mikä tossa biisissä on. I don't know. Se on vaan hyvä. Ja sit toinen, mikä on Love. Mä en tiedä, onks tossa niinku hirveän moni kuullu.
Siellä on joitain biisejä, mitkä varmasti soivat myös radiossa. Ja siellä on tullut uusi levy, minkä nimi on How I'm Feeling. Siis mä oon kuunnellut tätä ihan repeatillä, tätä levyä. Tää on niin hyvä. Kaikki biisit tässä on mun mielestä tosi hyviä. Se, mitä mä oon ehkä eniten kuunnellut, on toi Feelings. Ja se on niinku... Siis mun mielestä se on ihana tavallaan se alku. Et se jotenkin... Se on ihana, että sanat, se on vaan niin sepö. Tai jotenkin semmonen niinku... Että sit tulee aina hyvä fiilis, kun sen kuulee. Ja mitä muuta suosittu musiikilta toivokkaan, että sit tulee hyvä fiilis. Tää niinku kertoo tunteista. En mä tiedä. Tunteet on vaikea löytää. Ja mun mielestä se on niin sepä ja ihanat sanat. Ja... Oh. Sit vähän samanlaista, kuitenkin erilaista, että on Drakein biisi. Että on niinku räppiä. Mut tässä on niinku oikeesti tosi hyvä niinku flow. Ja mä tykkään tavallaan tosta, mikä tuolla taustalla soi. Mä tiedän, tää on semmonen biisi, mitä kuunnellaan yli illalla, kun sä oot tulos töistä tai... Niinku semmonen vähän niinku rauhoittumisbiisi, mutta ei kuitenkaan semmonen, että sä oot kuunnella mitään surullisia biisejä. 5 AM in Toronto. Toronto. You underestimated greatly. Most number ones ever, how long did it really take me? The I can load every gun with bullets that fire backwards. You probably wouldn't lose a single rapper. Person even a hook, that's why every song sound like Drake. Ja siis toi jatkuu tolle, että tässä periaatteessa tässä biisissä ei oo mitään kertsiä tai mitään semmoista, mikä kiinnittää sun huomioon. Että on lähinnä vaan tämmönen vähän niinku flow. En mä tiedä, jotenkin mä tykkään tosta. Ja sit toi on musta hauska, kun toi on ehkä paras tavallaan, mitä toi sanoo tässä rapissa, että why every song sounds like Drake featuring Drake, koska Drakein biisit on aina, että se räppää ja sit se laulaa ja sit se on niinku Drake featuring Drake. Ja sit on just tämmönen, että mistä löytyy aina semmosia pieniä kohtia, mitä sä oot silleen, aha toi on hauska ja aha toi on hyvin sanottu ja aha toi on tollanen. Nyt voidaan jatkaa tässä rapin genressä ja mä en muista, olisin puhunut tästä vielä. Machine Gun Kelly MGK oli tullut Suomeen tai tuli Suomeen syksyllä. Meidän piti mennä sitä kattoo, mut me ei mentykään, niin sit mä sen takia kuuntelin se uutta levyä, ja sit siellä oli tää biisi, Glass House. Ihan sikä hyvä biisi. Tää on tosi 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 raju. Tää siis, ei silleen raju, mut kun kuuntelen näitä sanoja, niin on oikeesti silleen... What the fuck? Tästä niinku kuulee oikeesti, että toisella on paha olla. En tiedä, onko se hyvä asia, mut niinku... In my lungs, in my soul, in my denim coat. Same case, I'ma keep that knife if I'ma slip my throat. Life's been hard since 17. I've been through hell, I think I'm somewhere in between. Siis tää on niinku tarina, mitä se kertoo. Ja sit tossa on ne kertsit ja tossa on tavallaan se, että se nainen laulaa kauniisti ja sit on tollanen aika surullinen räppi, niin en mä tiedä, toi on mun mielestä tosi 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 hyvä biisi. Ja nyt kun me päästiin tähän rapin genreen, niin voidaan mennä vähän erilaiseen rappiin. Ja siis tää on silleen aika vanha biisi, mutta mä oon kuunnellut tätä oikeesti ihan liikaa. Varmaan puoli vuotta mä oon kuunnellut tätä. Ja ton Femmes Dixin ja A$AP Rockin Pick It Up. Ja tää on niin hauska. Tässä niinku, mun mielestä tää biitti ja miten tää on niinku tehty on vaan niin hauska. En mä tiedä, tää on tosi hassu biisi ja mun mielestä tää on tosi hyvä. Tässä tulee hyvä fiilis. Ai niin, toi Pick It Up oli muuten mun... Oliko se mun viime vuoden toisiksi kuunnelluin biisi? Mä löysin sen loppuvuodesta, niin se ehkä kertoo, kuinka paljon mä sitä kuuntelin. Joo, vielä yksi rappibiisi. Tää on mun salilistalla. Tää biisi. Tää on Jaden ja A$AP Rockin biisi Chateau. Mä löysin tän, kun Jaden tuli blogeille ja mä kuuntelin sen biisen ja rakastuin sen biiseihin. Mun mielestä on ihan sika hyvä. En mä tiedä mikä tässä on. Tää on mun mielestä tosi hyvä. Tosi hyvä biitti ja niinku tää on hyvä salilla. Tää on tosi uusi.
minkä mä oon löytänyt. Jos ei tykkää EDM:stä, niin ei kyllä tykkää tästäkään, että on tosi niinku aika HC-biisi. Mut sit kuitenkin semmonen niinku, mun mielestä tässä on niinku, en mä tiedä. Tää on vaan siisti. Mun korvat tykkää tällaisesta musiikista, en tiedä miksi. Eli tää on Triple M ja Slorax. Ikinä kuullutkaan huumastakaan. Ja tää biisin nimi on You. Ja siis mä en ole kuunnellut tällaista musiikkia pitkään aikaan. Mut tää jotenkin inspiroi mua etsiä lisää EDM-biisejä, koska... En mä tiedä. Mä vaan tykkään. Sit ihan vikana rocki, koska mä oon jotenkin innostunut rockista, että mä... Siinä mun mielestä viime biisin videossa vähän ehkä silleen sukelsin sinne rockin maailmaan. Ja nyt vaan niinku täysin siinä, että... Mä löysin tällaisen soittolistan Spotifysta, mikä on 2000-luvun Rock Anthems. Ja siis, en mä tiedä, mä oon vaan niin tykästynyt nyt tommosiin vanhoihin rockibiiseihin. Ja sit kun mulla ei oo hirveesti tietämystä, että meillä on kotona kuunneltu radiorockia autossa, niin onhan siellä ollut niitä biisejä, mistä on niinku sille ehkä tykännyt, tai ei välttämättä niin paljon tykännyt pienellä, koska oli kunnon angsti, että ei mä tykkää radiorockista. Ja nyt sitten ei tiedä niiden biisien nimiä, mistä on tykännyt. Niin sit tuot listat, mä vaan sanoin, että ei vitsi, tää on tää biisi, tää on ihan sikä hyvä. Niin tässä on nyt pari sellaista biisiä, mitkä on ei vitsi, ihan sikä hyviä. No tää on Dread Jumpsuit Apparatus. Ikinä kuullutkaan tällaisesta bändistä, mutta mä tiedän tän biisin. Sitten My Chemical Romance, joka... Eikö se ollut se, joka tulee takaisin? Tuli meemejä, tiedätkö, että niitä, tiedätkö, kaikki emot niinku nousee, kun... Joo, My Chemical Romance tekee paluun. Tää biisi I'm Not Okay, I Promise. Jos My Chemical Romance tulee Suomeen, niin mennäänkö katsoa sen keikka? Ei. No mennään yksi. Ja sit ihan viimeinen biisi on Fall Out Boyn Sugar We're Going Down. Ai niin, ja sitten vielä yksi, kuka... Mun mielestä on ihan sika hauska tää alku. Tää on jotenkin, että miten sä voit laulaa tälleen, tää on niin läppä. Tää on tää Blink 182. Se on toi First Date. You make me nervous so I really can't eat. Do you like my stupid hair? Mut joo, tossa mun tällä hetkellä lempibiisei. Ihan niinku, en tiedä, musiikki on niin henkilökohtaista, mut sit sen takia mä haluun, että vaikka tää video aina copyrightataan, että mä en ikin saa mitään tuloja tästä, eikä mä nyt oikeastaan hirveesti muutakaan saa mitään tulee, mut kuitenkin. Kyllä mä silti haluun aina tavallaan soittaa pienet pätkät sitä biisiä, koska jos sä vaan sanot, että tää on hyvä biisi, niin kukaan ei ikinä mene kuuntelee sitä. Mut jos sä kuulet pätkän siitä, ja sit sä oot silleen, hei, toi kuulostaa hyvältä, tai ai niin, toi biisikin olemassa, niin ehkä sit sitä niinku tulee paremmin, niinku semmonen parempi kuva ehkä siitä biisistä. Ja tää idea on tullut lähinnä Claudia Sulevskilta, kenen blogia mä tykkään kattoo, ja siis se on niinku goals. Se teki yhdessä vaiheessa vlogeissa niinku tollasia lyhyitä, missä se niinku kertoo paljon sen lempibiisiin. Ja mä aina rakastin niitä kohtia sen vlogeissa, ja sit mä niinku löysin paljon hyviä biisejä sen kautta, niin sit se on inspiroinut mut kans, että kun mä itse tykkäsin sit niin paljon, niin sit mä haluan myös itse luoda semmoista sisältöä, mitä mä itse haluan katsoa. You're welcome, jos löysitte jotain hyvää. Voitte jättää kommentteihin teidän tän hetken lempibiisin. Toivottavasti tykkäsitte tästä biisistä tai tästä videosta. Ja mun edellisen videon voitte katsoa tuolta yläkerrasta. Mun somet löytyy tuolta yläkerrasta. Ja mun kanava voitte tilaa.
tuosta vierestä. Kiitos ja heippa.